ei valkovenäläisjoukkuetta vastaan 3 seuraavaa. Kultaisessa erässä Tiikerit nousi riemukkaasti voittoon numeroon 15-13. Tiikerit jatkaa mestareiden liigan karsinnan seuraavalle kierrokselle. No miskin pelin jälkeen tuli semmoinen fiilis itselle, että me vaan hoksataan se, että joka jätki kutsuu omaan ruutinsa eikä murehi liikaa siitä, mitä siellä kentällä tapahtuu, vaan hoitaa se omaan ruutinsa, sitten me pitkään huomataan, että ei meillä ole kellään mitään murehtia, koska me ollaan osataan pelata lentopalloa. Ja tähän näytettiin, me osataan pelata lentopalloa, tehtiin hienoja juttuja siellä ja nautittiin siitä. Suomen salibändimaajoukkue jäi Ruotsin jalkoihin MM-kierralissa.